Mulla oli niinku tosi huono päivä ja mä hengasin stokkalla. Ja sit mä kävelen siitä vanhat lehtiosastolta sinne hisselle päin. Ja sit siinä on sellainen Birgerin tosi hieno relief-työ. Mä sain siitä tosi hyvät fiilikset, että mä tulin heti tosi hyvälle tuulelle. Kun mä näin sen Birgerin reliefin, niin mä muistin, että mähän olen Suomessa sen takia, että mä opin kuvittajaksi. Enkä, että mulla olisi tosi kivaa koko ajan. Se on se juttu.